Tässä Jääsusi 2000. Yksi YouTubettaja, yksi tyyppi kysyi multa, että kuinka paljon Raihorn-kändejä mulla on. Niin mä ajattelin nyt näyttää kuinka paljon Raihorn-kändejä mulla on. Mulla ei ole vielä tarpeeksi evolvaamiseen niitä Raihorn-kändejä. Mut katsotaan nopeasti. Avautuispa jotain. Pokemon Go. Aha, toi kakuna on lähellä. Käydään kattoo kuinka paljon Raihorn-kändejä mulla. Tossa. Ja noin 10 Raihorn-kändiä, niin sit tää oli tässä. Sitten mä voin tehdä yhden evolvausvideon, kun mä evolvaan ton. Käydään kattoo nopeen munnien. Aha, enää 400 metriä. Joo, muuten tää on mun kovin hunter. Tämä just. Joo, mut ei puutu enää paljon, enää 10 kändiä ja tää oli tässä. Se. Mä metsästän nyt Raihorneja aivan hulluna oikeesti. Tällainen. Noin paljon Raihorn-kändejä mulla on. Mutta eiköhän tää video ollut tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa peukkua. Muistakaa tilata kanava. Heippa! Heippa!